Pitäisikö tähän tulla joku merkki? Ei. No. Sitten vaan kuuluu sellainen pieni naks. Naks, mä en kuule mitään naks. Mutta tässä nyt kuitenkin ollaan taas Heikkilän kentällä ja tämä kenttä on tosi upea kenttä. Ei oo mitään rikki menevää. Mutta yli meni ja kantapää-laukaus takaisin. Aina noin osuu rimoihin. Kato.